Tein päättötyökseni videon, johon kokosin ohjeita komponenttien valitsemiseen tietokoneen kokoamista varten ja lisäsin siihen myös mun oman YouTube-videon, jossa mä kokoan tietokoneen. Työtä varten minun piti kirjoittaa kaikki hyödylliset tietämäni asiat komponenteista, jotka olisivat hyödyllisiä niiden valitsemisessa. Tietenkään en tiennyt kaikkia asioita niistä ennen ja käytin avukseni tekoälyä tekstini täydentämiseen ja mahdollisten virheiden korjaamiseen. Ja tässä mä näytänkin jo mun sivuston koodia. Opettelin HTML- ja CSS-ohjelmointikieliä sivuston tekemistä varten muun muassa opettavilla videoilla netistä, ja kun en enää tiennyt mitä täydentää sivustolle, niin mä käytin myös avuksi tekoälyä, joka antoi vinkkejä sivuston ulkonäön suhteen. Kokoamisvideota varten minun piti purkata mun oma tietokone ensimmäistä kertaa, joten olin varovainen sen kanssa ja otin paljon kuvia ja videoita, jotta muistaisin varmasti minne mitkäkin osat menevät. En käyttänyt videon kuvaukseen jalustaa, vaan kuvasin avun avulla, tai kokonaan itse. Kun kaikki videot oli kuvattu, lähetin ne Google Driveen, josta ne on helppo lähettää minne haluaa, ja koitti videoeditoinnin aika. Editointia varten käytin DaVinci Resolve-sovellusta, josta katsoin pari opastavaa videota ja ryhdyin toimeen. Halusin myös äänittää videot erikseen paremman selityksen ja äänenlaadun takia. Ja nyt mä näytän teille pari esimerkkiä siitä, mitä mä teen DaVincissa, eli videomuokkaussovelluksessa, editoinnin aikana. Video- ja äänitiedostot mä saan tänne täältä. Ja sinne voidaan raahata tänne editointiin. Tää on video, jonka te näitte äsken, ja mä en halua, että sen lopussa mä katson pois kamerasta, joten leikkaan sen pois. Tässä videossa äänet ovat kunnossa, mutta tässä ne menevät vasempaan korvaan. Video- ja äänitiedostot mä saan tänne täältä. Korjaan sen stereofixerillä, jota varten ääniraidat pitää muuttaa stereomuotoon Fairlight-ikkunassa ensin. Nyt etsitään stereofixer ja laitetaan äänet kuntoon. Ja sinne voidaan raahata tänne editointiin. Noin. Tätä videota varten tarvitsin ruutukaappauksia, joita varten käytin OBS Studiota, mitä teille näytänkin. Mielestäni se on aika helppokäyttöinen ja ei välttämättä edes tarvitse katsoa opasvideota, miten teinkin. Ylipäätään mä oon tyytyväinen lopputulokseen. Mä oon oppinut projektin aikana paljon uusista työkaluista sekä itsestäkin.